я ракаста міста. Мойта да хабея, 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 хабея. Тада ихта суомалаиста, яка кайкен нюркуттаа. Тада икуиста хабея, хабея, кипея, хабея. Яка естаа ракастамаста, еннен кайкеа итсеään. Se on ankara hiomakivi se kaupunki, koska se ei päästänyt ehkä nuorta miestä kauhean helpolla. Tai sanotaan, että se ei niin kuin, nyt kun on tutustunut tommosia 20 eri sat mukaviin muusikoihin, jolloin omia bändejä on Kuningasidean Väinö ja sitten on yksi Leo tämmöisestä Face of Godista ja muuta, niin heidän ikäluokkaa, jotka täällä niin kuin tekee musaa, niin se lähtökohdat on aikamoiset, koska ne kaikki tukee, vaikka niillä on aivan erilaisia bändejä. Yksi soittaa hard rockia Santa Cruzissa ja toiset soittaa niin kuin vähän reggae-pohjaista poppia Käpylässä, niin ne on kaikki keskenään niin kuin, niiden tsemppaus ja semmoinen niin kuin kannustaminen on, se on jotenkin liikuttavan ihanaa. Toisaalta ne niin kuin kannustaa sitten nyt meikäläistäkin ja tykkää ja silleen, että on, se avarakatseisuus on jopa outoa. Mutta sitä ei ollut Kouvolassa silloin, kun oli nuorena, että et kyllä se oli vähän silleen, aika pienet oli piirit ja sitten oli vähän semmoinen, että no mitäs siellä Kilpelään luulet, että siellä näethän siellä, ai siellä vai. Ja se oli, mutta ehkä se on niinku pistänyt sitten yrittämään entistä kovemmin, että tullut sellainen, että perkele mä näytän vielä, että tältä pesee, että se on niin kuin palon pitää olla voimakas, ettei se sammu tuommoisista vesiämpäreistä. Oliko rytmikatti sun kantapaikkoja? Oli, mutta se oli Sippup siihen aikaan. Niin sekin oli, on ehtinyt vaihtaa nimeä. Kyllä. Moneen kertaan. Kyllä mä muistan alaikäisenä jotenkin päässeen jo sinne sisään katsomaan niin kuin hyviä bändejä, että oli 22 pistepirkkoa ja oli sitä ja tätä, että voimakkaat musaelämykset kuuluu myös nuoruuteen eri toten ja silloin kun on nähnyt, niin kuin se on ollut kyllä sellaista niin kuin suolapulssia nuoren miehen sielulle, kun on tullut joku sieluvedet ja pistänyt hommat ranttaliksi, niin kyllä sitä on niin kuin ollut semmoisessa tulessa, että maailmassa on aika paljon muutakin kuin tämä Kauppalan katu ja tämä koulu meininki täällä. Se on tehnyt suoraan sen, että on janonnut, että haluaa päästä ehkä siitä. Потому что если их не выстроить там лет в 5, наверное. Скажем, странно бывает.
ездить. Там ведь как, приезжаешь, поляну накрывают, а потом с девками в бане парятся. Ой,